Tervehdys kaikille. Kaisa Honkonen Suomen e-oppimiskeskuksesta jälleen tässä vielä. Jatketaan tästä hybridiopetuksen kulmakivistä ja otetaan vähän niin kuin parttuu toinen osa tähän aiheeseen. Meillä jäi käsittelemättä sellaiset asiat kuin vuorovaikutus, läsnäolo ja yhteisö ja niiden merkitys oppijoille tuossa edellisessä videossa ja jatkan nyt oikeastaan siitä aiheesta eteenpäin. Ja jos me ajatellaan kaiken kaikkiaan sitä tämmöistä niin kuin opetusta, niin nämähän on niitä lähtökohtia, joista me aina puhutaan. Ja nämähän me halutaan vahvistaa ja luoda. Oli se sitten oppimistilanne ihan missä tahansa, tai on se sitten verkossa livenä, hybridimuodossa, missä tahansa muodossa, niin me halutaan luoda nämä kolme elementtiä siihen meidän opetuksen tueksi ja toisaalta myös oppimisen tueksi. Mutta se, että minkä takia nyt sitten on jälleen kerran tässä kohdassa niitä otetaan esille, niin sitten kun me katsotaan ja mietitään niitä hybridiopetuksen malleja, joita siinä Hannoferinkin paperissa puhuttiin, näitä neljää mallia, niin silloin meidän täytyy oikeasti miettiä sitä, että miten me voidaan nämä luoda, mitkä on ne kriittiset asiat, millä tavalla me vaikutetaan läsnäolon tunteeseen, niin opettajan läsnäolon tunteeseen kuin opiskelijan läsnäolon tunteeseen. Miten me luodaan vuorovaikutusta, mitä kohtaan me luodaan vuorovaikutusta ja miten se yhteisö muodostuu, minkälainen yhteisö tähän tiettyyn opiskeluun, ryhmään oikeasti tarvitaan ja se tarvitsisi muodostua. No, mistä sitten se läsnäolon tunne, mistä se syntyy, mitä se on, niin aina täytyy tietenkin muistaa, että se on yksilön itsensä tuntema kokemus tai tunne toisesta tai itsestä, sitä tilanteesta, että onko mä läsnä, onko mä tässä hetkessä läsnä, tai onko tuo toinen ihminen läsnä. Ja se on puhdasta tunnetta, miten me voidaan luoda ja vahvistaa tämmöisten tunteiden syntymistä. Niihin voi vaikuttaa esimerkiksi tunne siitä toisen ihmisen aitoudesta, siitä persoonasta ja identiteetistä, joka välittyy, kun me puhutaan. Mä usein heilutan käsiä puhuessani ja jos ollaan live-tilanteissa, niin yhtä lailla mä toivon, että tässä verkkotilanteessa mä pystyn luomaan aidon kuvan itsestäni persoonana ja toisaalta, millainen ihminen mä olen. Ja siihen liittyy äärettömän isona elementtinä välittömyys. Me ollaan spontaanisti oma itsemme tässä tilanteessa. Se ei aina ole kameraa edes tietenkään helppoa, mutta ainakin pyritään siihen. Ja harjoittelemallahan se sitten sieltä tulee. Ja ehkä semmoisena viimeisenä pointtina se tunne siitä läheisyydestä ja yhteisyydestä. Millaista kieltä me käytetään? Puhutellaanko me tällä niin kuin esimerkiksi videoilla ja verkossa ollessa toisistamme nimillä vai ja otetaan kontaktia toisiimme ahkerasti? Niin ne on ne keinot, joita meidän täytyy lähteä luomaan tietoisesti, varsinkin kun me ollaan etänä. Ja miten se sitten tapahtuu, kun me ollaan siinä hybriditilanteessa. Jos on joku vuorokiertojärjestelmä, niin ettei käy sillä tavalla, että se, joka on siellä etäjaksolla, jääkin ihan yksin, ilman yhteisöä, sinne puurtamaan yksinään toiseen päähän. Miten me se tehdään, niin että siinä on, pysyy osana sitä porukkaa ja toisaalta, että tunnetaan, että muut on läsnä siinä ympäristössä, siinä yhteisössä, jossa mä työskentelen. No, milloin tämmöinen puhuva pää, niin kuin mä oon tässä yläkulmassa nyt, niin milloin tämmöinen puhuva pää riittää? Mitä siinä tilaisuudessa itse asiassa tavoitellaan ja mitä siitä osallistujan pitäisi saada? Nämä on nyt nämä videot ollut tämmöisiä höpötysvideoita ja näissä on niin kuin lähinnä ollut se, että ollaan sitä pohjatietoa, sitä pohjaa yritetty rakentaa, jotta sitten voitaisiin lähteä siihen yhteiseen keskusteluun, kun sitten tavataan. Mitä tässä osallistujilta odotetaan, kuinka paljon niitä osallistujia on tulossa mukaan? Jos meillä on iso porukka, niin silloin ehkä voi täytyy tehdä se rajaus, että yksi puhuva pää kerrallaan, niin sillä toimitaan. Paljonko meillä on aikaa, miten se vuorovaikutus siellä toteutetaan. Ja sitten jälleen kerran palataan aikaan uudestaan, että riittääkö se aika sitten varmasti niihin meidän vuorovaikutustehtäviin ja vuorovaikutusmalleihin ja siihen yhteistyöhön ja osallistumiseen, jota me siinä tilaisuudessa ollaan lähdetty hahmottelemaan tai tavoittelemaan.
No sitten se osallistujien läsnäolo. Jos vaan voidaan, niin ainahan se, että me saadaan videot päälle. Ja musta on ollut hauskaa nyt seurata, että tämän viimeisen vuoden aikana alkuun oltiin aika kankeita ja hitaitakin laittamaan videoita. Ja vähän oltiin silleen, että voiko tässä nyt video laittaa päälle ollenkaan. Mutta nyt on tullut tämä tapa, että silloin kun me sitten mennään breakout-ruumeihin tai pienempiin ryhmiin, niin laitetaan videot päälle, tervehditään, moikataan, esitellään itsemme. Osallistutaan niiden pienemmässä porukassa siihen tehtävän tekoon. Mutta sitten aina on tärkeää, että meillä on se sovittu yhteinen etiketti, yhteiset säännöt, joiden mukaisesti me toimitaan, että kaikki ne tietää. Ja se on varmasti yksi niitä asioita, mikä pitäisi aina muistaa sinne jonnekin tuoda esille, että mitä me odotetaan osallistujilta, millä tavalla me toivotaan heidän olevan paikalla tai osa sitä yhteisöä ja työskentelevän meidän kanssa. Mitkä ne on ne meidän yhteiset pelisäännöt, joiden mukaisesti toimitaan. Vuorovaikutusta varten tässä on muutamia tämmöisiä ilmaisia työkaluja, helppoja ilmaisia, nämä on varmasti osa jo teille tuttujakin, mutta otetaan ne vielä varmuuden vuoksi esiin. Useimmissa kokoustyökaluissa tai kokousvälineissä, näissä Zoomeissa, Meeteissä, Teamsissa, näissä on kaikissa omia kyselytyökaluja, erilaisia polsseja tai mitä ne sitten missäkin on, joita voi hyödyntää sen kokouksen yhteydessä. Tai sitten niin kuin Mobia-foorumilla on nyt sitten H5P, niin sinne voi laittaa käyttää sieltä sitten työvälineitä kysymyksiä ja kyselyiden, mielipiteiden, kysymysten esittämiseen. Mutta sitten semmoisia niin kuin ilmaisia, jos haluaa kokoota semmoisen oman pienen työkalupakin, Mentimeter, WordArt, Answer Garden, Jamboard ja AV-Vappi. Esimerkiksi tämän tyyppisiä asioita voitte käyttää ja kannattaa kokeilla. Et se, niin kuin noissa ilmaisissa on se kiva puoli, että voi testata ja hakea sitä, että mistä itse tykkää. No, millä tavalla sitten me saadaan sillä, että vetäjä on tässä kaikessa läsnä, niin ehkä se kaiken A ja O on ole oma itsesi. Ja just se, että meidän oma puhe, tapa, ilmeet, eleet näkyy siellä verkossa. Ja tässä niin kun korotetaan sitä, että voi puhua tietoisesti meistä. Ja mä itse ajattelen varsinkin, kun me tehdään yhdessä töitä aikuisoppijoina, opitaan koko ajan toinen toisiltamme, joku johdattelee aiheeseen ja sitten jatketaan yhteistä matkaa siitä, niin silloinhan tämä on meidän yhteinen oppimismatkamme. Ja nimenomaan tämmöinen opintopiiriajattelu kaiken kaikkiaan on se, että me kaikki yhdessä kokoonnutaan tämän aiheen ympärille ja me olemme yhdessä se oppimisyhteisö, oppijayhteisö, jotka sitten tutustuvat aiheisiin ja tuovat siitä eri näkökulmia esille. Tämä on jo tuttua kauraa, tervetuloa, toivotuksia. Tehdään äänitestejä, kysellään millaista säätä on eri puolilla maata, vähän että miten jo osallistujille kuuluu, miltä se heidän arki näyttää, millaiseen tilanteeseen. Me siihen tupsahdetaan, otetaan kaikki mukaan. Sidotaan ainakin hetkellisesti kiinni siihen meidän yhteisöön, josta on semmoinen live-hetki, että me ollaan kaikki paikalla. Ja yksi tärkeistä, kaikista tärkein asia varmasti siellä on, että no joo, osallistuja ja kuuntele, mutta sitten ennen kaikkea kuule, millaista palautetta saa. Ja mä toivon, että mä saan teiltä paljon palautetta, niin että mä voin itse kehittää tätä aihepiiriä, jota ollaan nyt tässä alun johdannossa käsitelty. Ja toisaalta myöskin, että jos on jotain, miten mä voin parantaa omaa materiaalia, niin omaa toimintaa tämmöisenä johdattelijana, niin kaikki palaute on lämpimästi tervetullut ja mä lupaan kuulla sen ihan sellaisenaan, kuten sen mulle kerrotte. Kivistyksenä näistä kulmakivistä voitaisiin ottaa tämmöinen huoneentaulu, että kaikki lähtee siitä suunnittelusta. Mitä me ollaan tavoittelemassa, mitkä ne on ne osaamistavoitteet, joihin meidän pitää päästä, mikä se meidän tilanne on, millaista opetusprosessia me halutaan suunnitella ja mitkä se hybridiopetuksen näkökulmasta on ne vaihtoehdot, joilla me lähdetään sitä toteuttamaan. Mikä on se tilanne, jossa me kaiken kaikkiaan ollaan, miten me voidaan siihen tilanteeseen valmistautua. Ennen kaikkea hirvittävän tärkeää, että jos se löytyisi se työpari, jonka kanssa voi siinä tilanteessa ja sen kokonaisuuden aikana sopia siitä työnjaosta. Onko kyse chatin seuraamisesta, onko kyse teknisten haasteiden ratkomisesta, onko oppimisprosessissa jotain. Miten te voitte sitä työtä yhdessä ammattilaisena kollegoina jakaa. Sitten on se rytmitys, tilaisuuden, kokonaisuuden rytmittäminen kaiken kaikkiaan, missä kohdin ja miten osallistujat tulevat mukaan. Pidetään niistä aikatauluista kiinni.
Ja sitten se viimeinen, mikä on niin kuin pakko aina todeta, että varaudutaan siihen, että joskus vaan kaikki menee mönkään ja työkalut ei toimi, niin miten me sitten toimitaan? Miten me saadaan ne materiaalit eteenpäin? Miten me saadaan se kokonaisuus opiskelijalle, että hän voi sitä hyödyntää? Kiitos paljon tästä. Tässä on nyt ollut tämä pieni johdanto-osuus tähän kaiken kaikkiaan tähän meidän teemaan. Ja omasta puolestani kiitän paljon, että olette tätä seuranneet. Kiitokset. Moi moi!